saa mä olla sun hauva. Kieriä lattialla kuin hullu. Ja silti paijat paikoisin ollu. Hölmö ja ihan mahdoton. Morjesta. Varmaan yleisin kommentti, mitä mä saan tuolta transyhteisöltä niin liittyen nyt näihin asioihin, joista mä oon puhunut täällä, on se, että entäs ne ihmiset, joita nämä transhoidot auttoi? No, mutta entäs ne ihmiset, joita transhoidot eivät auttanut? Et tällä kanavalla niin ei puhuta niistä ihmisistä, joita transhoidot on auttanut tai jotka kokee, että heitä on transhoidot auttanut, vaan tällä kanavalla puhutaan siitä, että on olemassa sellaisia ihmisiä, joita ne hoidot eivät auttanut. Ja täällä pohditaan sitä, että miksi. Että jos sua kiinnostaa nyt ihmiset, ketkä kokee, että heitä on transhoidot auttanut, niin niitä on maailma täys, niitä on netti täys, että sen kun sä vaan menet lukemaan niistä. Että se ei ole se, että mistä täällä kanavalla puhutaan. Ja nyt musta on hauskaa, että ihmiset on kokonaan unohtanut tai heiltä on mennyt kokonaan ohi se, että mä en mennyt transhoitoihin huvikseni. Elikkä mä oon myös ollut aikoinaan sellainen ihminen, joka luuli, että niin hänen henki pelastui transhoidoilla. Mä siis oon ihan oikeasti käynyt läpi koko tämän niin kuin sukupuolen vaihdosprosessin. Ja sille on syynsä, että miksi mä menin siihen. Että mä en mennyt siihen ihan vaan niin kuin yksi päivä mulle tuli mieleen, että hei, että lähdenpä tästä transhoitoihin. Vaan mä oon kärsinyt sukupuolidysforiasta mun koko ikäni, ja mä kärsin siitä vieläkin jossakin määrin. Ja mun dysforia oli niin paha, että musta tuntui, että niin kuin mä en selvii, jos mä en mene transhoitoihin. Ja musta tuntuu monta vuotta siltä, että niin kuin transhoidot oli ehdottomasti se, mikä mun oli niin kuin pakko käydä läpi. Mä koin, että ne aivan ehdottomasti auttoi mua, ja ne auttoikin mua. Silloin kun mä aloitin transhoidot, niin mä olin ihan jäätävä ahdistusvyyhti. Mulla oli ihan hirveän paha olo. Ja transhoidot niin vei sen kaiken ahdistuksen pois ja mä pääsin elämässä eteenpäin. Mutta sitten tää oli vaan väliaikaista. Et sitten asioita alkoi tapahtua myöhemmin ja mä huomasin, että mun ongelmat ei oikeastaan kadonnutkaan, vaan ne ainoastaan niin kuin muutti muotoaan. Ja jotkut on tullut mulle siis ihan jopa päin naamaa. Niin sanomaan, että en mä koskaan ollutkaan missään transhoidoissa, että mä oon keksinyt tämän koko jutun päästäni. Mut kun en oo. Vaan mä oon käynyt koko transprosessin, mulla on virallinen transsukupuolisuusdiagnoosi Transpolilta, ja mä oon käyttänyt hormoneja 5 vuotta, ennen kuin mä lopetin ne, ja senkin jälkeen mä olin vielä melkein 2 vuotta sillä lailla, että ennen kuin mä detransitioiduin. Eli mä elin vuosia niin miehenä. Ja mä koin, että se on ainoa ratkaisu. Ja tässä koko transkysymyksessä on nyt muutamia semmoisia kysymyksiä, joita mä oon nyt yrittänyt niin näillä mun puheenvuoroillani tuoda esille. Ja niistä nyt varmaan kaikista tärkein on se, että mikä on trans? Miten trans määritellään? Mikä on ei-trans? Ja miten nämä kaksi nyt sitten erotetaan toisistaan? Että jos kerta mä en ollut trans, kun siis jotkut on nyt sanonut, että mä en ole trans, enkä mä koskaan ollutkaan trans, joten mun ei niin kun pitäisi puhua mistään näistä transasioista. Mutta niin, millä perusteella mä en ollut trans? Ja jos mä en ollut trans, niin millä perusteella joku muu on? Vaikka se meidän dysforiakokemus olisi ollut sama. Ja vaikka meillä molemmilla on diagnoosi. Ja mitäs sitten nämä tämmöiset ihmiset, keillä ei ole diagnoosia? Mutta silti he on omasta mielestään ihan 100% varmoja siitä, että he on trans. Ja myös muut ihmiset on ihan 100% varmoja siitä, että he on trans. Eli millä perusteella he on trans? Mikä on trans? Ja sitten se toinen suuri kysymys on se, että kuinka paljon katujia on nykyään ihan oikeasti? Et musta on nyt hauskaa, että nyt mulle on ihmiset tullut sanomaan, että katujia on vain 0,2 tai 0,1%. Kun vielä mun aikaan puhuttiin siitä, että katujia on 3%. Ja jotkut sanoivat, että heitä on 2%, jotkut sanoivat 1%. Ja nyt yhtäkkiä niitä onkin vain 0,1 tai 0,2%. Tämä on niin kuin koko ajan vaan laskee tämä luku. Mutta kun niin kuin tästä aiheesta on niin ristiriitaista tietoa, että mikä nyt ihan oikeasti on se totuus. Että siis mä oon kuullut niinkin hulluja lukuja, että katujia voisi olla niin kuin 20-40%.
Ja sitten jotkut niin kuin sanoo, että niin kuin ei, että niitä on 0,1%. Siis tämä niin kuin hajonta on niin järkyttävän suuri, että nyt se pitää ihan oikeasti tutkia, että mikä se määrä oikeasti on. Ja tässä on nyt toinenkin semmoinen iso juttu, on se, josta mä puhuin myös mun aiemmalla videolla jo. Eli tämä 3% katujaluku perustuu nyt tilastoihin, jotka on vanhoja. Eli ne on peräisin 70-, 80- tai 90-luvuilta. Ja siis tämä on nyt sellainen aikakausi, jolloin niin koko transkysymys on ollut niin kuin tosi pieni. Eli siis se ei ole ollut vielä pinnalla samalla tavalla kuin se on nykyään. Ja siis nykyaikanahan niin kuin, ihmisten, tai siis niin kuin transsukupuolisiksi itsensä kokevien ihmisten määrä on niin kuin räjähdysmäisesti kasvanut. Et Britanniassa transmiesten, eli siis biologisten naisten tai tyttöjen, ketkä kokee olevansa miehiä tai poikia, niin he on niin kuin kasvanut, heidän määrä on kasvanut 10 vuodessa 4000%. Eli niin kuin transilmiö on tällä hetkellä niin kuin tosi iso juttu. Ja eli siis transtutkimuksiin hakeutuu ihan hemmetin paljon enemmän porukkaa. Ja sinne hakeutuu myös sellaisia ihmisiä, ketkä tyyliin vielä 90- tai 80-luvulla ei olisi koskaan niin kuin päätynyt pitämään itseään transsukupuolisina. Siis mä oon saanut tosi paljon kommentteja ja mä oon myös tavannut paljon sellaisia ihmisiä, ketkä on siis nyt mun ikäisiä tai vanhempia, ja mä oon siis 32, eli siis 87 syntynyt, ja jotka siis sanoo, että he on onnellisia siitä, että silloin kun he oli nuoria, niin ei puhuttu transsukupuolisuudesta, koska heitä olisi pidetty transsukupuolisina tai he olisi pitänyt itse itseään transsukupuolisina. Mutta koska tästä transaiheesta ei puhuttu, niin he ei koskaan, niin kuin, heille ei niin kuin tullut mieleenkään se ajatus, että he voisivat olla trans. Ja sitten he niin kuin löysi sitten muilla keinoin niin rauhan sen sukupuolensa kanssa, kun taas nykyään niin kuin sellaisetkin ihmiset, ketkä tuskin toisena maailman aikana olisi koskaan miettinytkään, että onko he trans vai ei, niin nykyään niin kuin hekin miettii, että he on trans. Eli maailman aika, joka nyt on täysin eri kuin siihen aikaan, kuin näitä katuja tutkimuksia on tehty. Ja siihen aikaan, kun nämä tutkimukset on tehty, niin silloin niitä katujia on nyt varmaan ollutkin se 3%. Koska mä siis olen itse nyt vakaasti siinä uskossa, että vielä 90- tai 80-luvulla, tai varsinkin 70-luvulla, niin transtutkimuksiin ylipäätään hakeutui vain ne kaikista dysforisimmat tapaukset. Ja kaikki vähemmän dysforiset tapaukset ei välttämättä koskaan niin kuin miettinytkään, että on olemassa sellainen asia kuin trans. Ja nykyään taas sitten puhutaan, että sä voit olla trans, vaikka sulla ei ole dysforiaa. Eli niin kun taas se dysforia nimenomaan on niin kun aina ollut se, joka määrittää transsukupuolisuuden. Eli niin kuin siis nykytilannetta ei voida edes verrata siihen, että mitä se on ollut joskus niin kuin 10-20 vuotta sitten vielä. Eli se, että nykyään katujia olisi 40%, niin mun mielestä se niin kuin käy järkeen. Mutta niin, tämä nyt ei ole mitään sellaista, mitä mä nyt tässä vakavissani toitotan kiveen kirjoitettuna asiana, vaan mä vaan niin kuin heitän nyt ilmaan tällaisen ajatuksen, että, niin kuin, että mikä nyt se on ihan oikeasti se luku. Että niin kuin ei me voida niin kuin mutuilla tällä asialla, vaan se pitää nyt ihan oikeasti selvittää. Ja sitten toinen asia on se, että katuminen on ihan oikeasti oikea, vakava ilmiö. Mä oon nyt tässä niin tämmöisenä ihmisenä, joka oli niin kuin 110% varma siitä, että on trans. Mä kävin läpi transhoidot, mulle on tehty leikkauksia, mä oon käyttänyt hormoneja monta vuotta. Ja nyt mä oonkin sitten sitä mieltä, että ei vittu, että tää on niin kuin pahin virhe mun koko elämässä. Niin tajuutteko te oikeasti, että minkälainen tilanne tää on? Että nyt niin kuin multa on leikattu ruumiin osia irti. Mulla on tosi paljon terveysongelmia, jotka nyt johtuu tästä niin kuin transhoidoista, hormoneista ja leikkauksista ja kaikista niiden sivuvaikutuksista. Ja niin kuin, mä en pääse koskaan takas. Et niin kuin, minkälainen ihminen, niin kuin, miten kukaan niin kuin järjissään oleva ihminen tulee sanoa mulle sellaisia kommentteja, mitä jotkut on tullut sanomaan, että sä valehtelet. Tai että niin kuin, tai että en mä oon niinku koskaan ollutkaan, tai että ollutkaan trans, tai, niinku, tai mitä siis mä oon saanut siis ihan suoraan siis tosi tosi törkyisiä kommentteja. Että mä nyt en viitti tässä ruveta niinku toistaa, mitä ne on ollut, että kyllä löydätte niitä netistä, jos lähdette googlaa. Että niinku, minkälainen ihminen tulee sanomaan niin katujalle semmoisia asioita. Niinku, haloo, ihan oikeasti. Niinku. Että siis transhoidot on pilannut mun kehon ja mun elämän. Joten mä ihan taatusti puhun tästä asiasta niin kauan kuin mä elän. Ja mulla on täysi oikeus puhua tästä asiasta. Ja mä en todellakaan ole maailman tai Suomen ainoa katuja. Et katujia on maailmalla paljon. Niitä on yllättävän paljon. Et silloin kun mä itse niin
aloin tutkia tätä asiaa, niin mä olin oikeasti niin kuin tosi yllättynyt, että miten paljon katuja ihan oikeasti on. Ja mä oon jutellut muidenkin suomalaisten katujien kanssa. Mä oon jutellut myös ulkomaalaisten katujien kanssa ja mä oon tavannut niitä. Ja mulle on Transpolin henkilökunta sanonut, että katujia on viime aikoina ollut paljon. Että katujia on tullut Transpolille viime aikoina paljon. Että katujaluvut on nousussa. Et ehkä jotakuta nyt ne transhoidot on auttanut, mutta entäs ne, joita ne ei auttanut? Et mä edustan nyt näitä ihmisiä. Ja mä yritän aikaansaada nyt jotain balanssia asioihin ja estää sitä, että mun laisia ei enää tulisi lisää. Et tällä hetkellä tämä koko niin kun transeuden määritelmä on ihan ihme mutuilua. Että ei me voida mutuilla näin vakavissa asioissa. Tähän koko transkokemuksen ilmiöön liittyy niin paljon muuttujia, että tätä asiaa on vaan ihan yksinkertaisesti pakko tutkia enemmän ja tähän on pakko suhtautua kriittisesti. Mä nyt kerron muutamia siis, jotka mun mielestä on nyt näitä ongelmakohtia, joihin pitäisi puuttua, joista pitäisi puhua ja joista pitäisi tehdä tutkimusta. Ja ihan ensimmäinen on se, että näyttäisi siltä, että nimenomaan homot ja lesbot niin on näitä, ketkä helposti kokee, että hän on trans. Ja mulle joku tuli sanomaan jossain kommenteissa, että hei, haluaa, että sehän on aina ollut ihan selvää, että niinku homot ja trans, niinku homot ja lesbot niinku kokee olevansa trans. Ja siis säkö et näe tässä mitään ongelmaa? Siis mun mielestä tää on niinku erittäin huolestuttavaa. Se, että niinku nimenomaan homomiehillä ja lesbonaisilla niin menee päästä jotain, että he kokee, että niin kuin heidän pitäisikin olla jotain muuta sukupuolta. Et mun mielestä tämä on niin kuin todella vakava homojen oikeuksiin liittyvä ongelma. Et ihanko vakavissaan sä et näe tässä mitään ongelmaa. Ja jos transkokemus liittyy homouteen, niin miksi ja mitä asialle pitäisi tehdä? Et mä muistan nähneeni semmoisen tutkimuksen, jollakin nettisivulla. Mä oon linkannut sen mun blogissa monta kertaa, voitte sieltä käydä kaivelemaan nyt. Mä en nyt en muista. Mutta niin, siis tässä tutkittiin sellaisten nuorten niin kuin seksuaalista suuntautumista, ketkä kokee, että he on jotakin muuta sukupuolta kuin heidän niin kuin biologinen sukupuoli. Niin tytöillä tämä luku oli 100%. Eli 100% tytöistä, ketkä kokee olevansa trans, niin kokee niin seksuaalista ja romanttista kiinnostusta omaa sukupuolta kohtaan. Ja pojillaan se luku oli, oliko se 96? Eli ei niinku puhuta mistään pienistä luvuista. Et mä niinku kuuluttaisin tässä nyt, että niinku seta, että ootteko te niinku yhtään huolissanne tästä aiheesta? Ja jos ette, niin miksi ette? Ja sitten toinen on se, että transkokemuksesta kärsivillä ihmisillä niin näyttäisi olevan tosi yleisesti kaikennäköisiä niin kuin traumatisoitumiseen liittyviä häiriöitä, kuten dissosiaatiota tai PTSD:tä, eli siis posttraumaattista stressioireyhtymää. Ja silloin kun mä itse törmäsin nyt tähän detransitio-ilmiön ekan kerran, niin mä luin silloin tosi paljon detransitioitujien itsensä kirjoittamia juttuja, ja ne kaikki sano, että heillä on joko PTSD tai dissosiaatio. Ja myös mulla on nämä molemmat. Ja joku sanoo, että mä oon nyt itse diagnosoinut ne, niin en ole itse diagnosoinut niitä. Niin ja siis jotkut katujat ja siis detransitioitujat on sanonut, että transkokemus on dissosiaation muoto. Ja dissosiaatio siis nyt, jos joku ei tiedä, niin on siis traumaperäinen sellainen häiriö, jossa ihminen kokee pysyvästi, että hän on vähän niin kuin irrallaan hänen ruumiista. Ja niin kuin hänen oma minä ja ruumis ja myös niin kuin ympäröivä todellisuus tuntuu epätodelliselta. Ja mä oon kärsinyt tästä siis yli 10 vuotta. Sitten transkokemuksesta kärsivillä ihmisillä on yleisesti myös syömishäiriöitä ja kaikennäköisiä muita niin kuin kehonkuvahäiriöitä. Ja jotkuthan on ehdottanut, että transkokemus on kehodysmorfian muoto, ja se on siis sukua anoreksialle. Ja
eräs ilmiö, josta mä oon sattumoisin ollut kiinnostunut 15 vuotta, on anoreksia. Ja mä oon lukenut tosi paljon anorektikoiden juttuja. Mä oon seurannut anorektikoiden foorumeita. Mä oon lukenut jonkin verran anoreksiaan liittyviä asioita, siis tätä tiedettä siinä taustalla. Ja mun mielestä transsukupuolisten ja anorektikoiden kokemuksilla kehostaan ja asioista ja elämästäni on hälyttävän paljon yhteistä. Että niin kuin se, että transsukupuolisten kehodysforiaa ja sukupuolidysforiaa verrataan anoreksiaan, niin se ei ole mikään läppä. Et suosittelen tutustumaan aiheeseen. Sitten transsukupuoliset näyttäisi yleisesti ottaen olevan aika moniongelmaisia. Eli siis heillä on yleisesti ottaen aika paljon niin kuin elämänhallintaongelmia, sosiaalisia ongelmia, ongelmia työelämässä, työttömyyttä ja tällaista. Ja mulle justiinsa eräs tutkija, kenen kanssa mä juttelin, niin kertoi mulle, että hän oli lukenut sellaista tutkimusta, jonka mukaan niin, että sellaiset transsukupuoliset, ketkä on läpikäynyt sukupuolenvaihdosprosessin, niin senkin jälkeen heillä on huomattavan paljon enemmän niin kuin kouluttamattomuutta ja työttömyyttä kuin mulla väestöllä. Ja tämä tukee myös mun omia havaintoja, kun siis mä olen tuntenut paljon transsukupuolisia IRL. Mä oon aikoinaan käynyt transsukupuolisten tukipiireissä ja mulla on ollut ja on paljon transsukupuolisia kavereita. Ja transpiireissä siis tää on semmoinen havainto, jonka mä tein jo yli 10 vuotta sitten ekan kerran. On siis se, että siellä on niinku tosi paljon porukkaa, ketkä niin saattaa olla pitkiä aikoja työttöminä. Tai ketkä on niin kuin kokonaan työttöminä. Ja siis transaktivistithan nyt yrittää selitellä tätä sillä, että kun yhteiskunta on transsukupuolisia vastaan, niin blä blä. Mutta mä en ole koskaan tavannut työelämässä minkäänlaista syrjintää transsukupuolisia kohtaan. Et mähän on siis itse silloin, kun mä aloitin prosessin, niin mähän tulin niin työpaikalla niin kaapista ulos transsukupuolisena. Ja sen jälkeen, kun mä detransitioiduin, niin mä tulin kaapista ulos uudestaan. Eli mä oon niin kuin käynyt tämän matkan kahdesti. Ja koskaan kukaan ei niin syrjinyt mua yhtään millään tavalla. Ihmiset kyllä kyseli tyhmiä, mutta niin kuin se johtui nyt ihan siitä, koska siis kaikki tommoset niin kuin perusjampat, niin ei ne niin kuin tiedä transsukupuolisuudesta yhtään mitään. Ja ne kyseli sen takia, koska ne oli kiinnostuneita. Ja ne nyt kyseli tyhmiä, koska mitä nyt niin kuin tavallinen ihminen tietää näistä asioista niin kuin ihan oikeasti? No ei yhtään mitään. Ja tyhmät kysymykset ei ole syrjintää, vaan päinvastoin mulle tultiin ihan siis pomoportaalta asti sanomaan niin kuin suoraan, että jos sä havaitset jonkinlaista syrjintää, niin tuu heti kertoa, niin me puututaan siihen. Ja ihmiset oli niin kuin, siis, että kenelläkään ei ollut niin kuin koskaan mitään pahaa sanottavaa musta yhtään millään tapaa. Ja mä en ole myöskään koskaan nähnyt, että ketään toista niin olisi kohdeltu työpaikalla huonosti. Enkä mä ole myöskään kuullut koskaan, että niin kuin ketään olisi oikeasti syrjitty töissä. Ja muita ongelmia, joita siis yleisesti transsukupuolisilla on, niin on sitten kaiken maailman masennus- ja ahdistusjutut, jopa hyvin syvätkin, psykoottinen masennus ja kaikki tällaiset. Ja herää myös se kysymys, että missä määrin se kehodysforia ja kokemus vastakkaisen sukupuolen yksilönä olemisesta liittyy sitten niin kuin psykoottisuuteen. Ja siitä on ihan tutkimuksia kanssa olemassa, että sellaisilla ihmisillä, ketkä on autismin kirjolla, eli siis autisteilla ja aspergereilla, niin on normaalista enemmän niin transkokemusta. Eli tässä on nyt niin kuin todella monta asiaa, joiden yhteys transkokemukseen mun mielestä pitäisi niin kuin perinpohjin tutkia. Ja että niin kuin missä määrin se transkokemus on seurausta ihmisen muista ongelmista. Et tosi yleinen narratiivi on se, että ihmisen ongelmat on seurausta siitä, että hän on transsukupuolinen. Koska yhteiskunta ja blä blä, mutta mun käsitys on ja mun havainnot ja kaikki mitä mä oon itse kokenut ja nähnyt tukee sitä, että ihmisen transkokemus on seurausta hänen ongelmistaan. Ja suuri kysymys on myös se,
että jos transkokemukseen olisi olemassa oikeasti pätevää terapiaa, niin kuin anoreksian esimerkiksi on kognitiivis-behavioraalinen käyttäytymisterapia, eli jos tällainen terapia olisi olemassa, niin kuinka moni myös näistä NS-onnistuneista transtapauksista olisi luopunut niistä transitioajatuksistaan? Kuinka moni myös niistä NS-onnistuneista transtapauksista, siis katumattomista transtapauksista, niin olisi päässyt yli siitä dysforiasta, eikä olisi halunnutkaan transitioitua? Ja nyt mä edelleen huomautan siitä, että psykoterapiaa ei edelleenkään ole eheytymisterapiaa. Kun siis mä listasin tuossa äsken nyt, niin aika paljon asioita, jotka näyttää liittyvän henkilön transkokemukseen tai jotka näyttää olevan niin kuin syynä henkilön transkokemukseen, niin tässä on niin kuin monta asiaa, jotka pitäisi terapiassa ekaksi käydä perinpohjin läpi ennen kuin ruvetaan miettimään mitään muuta. Ja mun mielestä yhteiskunnassa muutenkin pitäisi lähtökohtaisesti niin lähteä siitä ajatuksesta, että transkokemus ei ole normaalia eikä se ole tervettä. Ja mä nyt oon itse muuttanut mun kielenkäyttöä siten, että mä en enää puhu transsukupuolisista niin kuin, tai transsukupuolisista yleensä, vaan mä puhun transkokemuksesta. Koska nyt siis se, että mitä transsukupuolisuus nyt oikeastaan on, niin se on nyt käsitteenä niin hämärretty ja niin kuin utuinen, että siitä niin kuin ei ole nyt enää, siis joskus oli, mutta ei ole enää yksimielisyyttä siitä, että mitä transsukupuolisuus oikeastaan edes on. Joten mä puhun transkokemuksesta, koska niin kuin se, että henkilö kokee olevansa trans, on eri asia kuin olla transsukupuolinen. Ja henkilön kokemus transsukupuolisuudesta niin on hyvin todellinen asia, joka on hyvin vakava asia. Se, että henkilö kokee olevansa jotakin muuta sukupuolta kuin mitä hän fyysisesti on, niin se ei ole normaalia. Se ei ole tervettä, vaan siinä on niin kuin ihan ehdottomasti kyse nyt jonkinlaisesta häiriöstä, johon pitäisi saada apua ja miettiä, että niin kuin miksi sä koet, että sä oot jotakin muuta sukupuolta. Et mistä tämä tämmöinen kokemus voisi tulla? Mä nyt tuossa aiemmin listasin asioita, joihin se voi liittyä, joten niin kuin näitä asioita pitäisi nyt läpi käydä terapiassa. Tähän pitäisi nyt suunnitella joku semmoinen oikeasti niin kuin juuri niin kuin tähän asiaan pureutuva terapia. Ja mä nyt usein nyt mainitsen tämän terapian, niin mä nyt luen tässä tämmöiseltä käypähoito.fi-sivulta. On tämmöinen sivu kuin erilaiset psykoterapian muodot syömishäiriön hoidossa, koska siis syömishäiriöt ja niihin liittyvä kehodysmorfia ja kehonkuvahäiriö niin on ilmiselvästi niin tosi läheistä sukua niin transkokemukselle ja kehodysforialle. Niin mä nyt luen, että minkälaista tämä tämmöinen terapia voisi olla, josta mä nyt puhun. Ja siis syömishäiriöiden hoitoon on olemassa useita erilaisia hoitoja, joista ensimmäinen on nyt tämmöinen kognitiivis-behavioraalinen käyttäytymisterapia, jonka mä mainitsin tuossa äsken, eli KBT. KBT perustuu syömishäiriötä sairastavan haitallisten uskomusten ja ajatusten muokkaamiseen ja niiden korvaamiseen vaihtoehtoisilla, toipumista tukevilla uusilla ajatusmalleilla yhdessä käyttäytymisterapeuttisten menetelmien kanssa. KBT:n tavoitteena on normalisoida sairastuneen syömiskäyttäytyminen ja syömishäiriöön liittyvät ajatusmallit, muun muassa tunnistamalla ja muokkaamalla sairautta ylläpitäviä kielteisiä ajatuskierteitä, oppimalla parempia ahdistuksen hallinta- ja selviytymiskeinoja sekä uusia ongelmanratkaisutaitoja. KBT:ssä pyritään käsittelemään samanaikaisesti sekä konkreettisia syömishäiriöoireita että psyykkisiä oireita. Terapiassa keskeistä on psykoedukaatio, jossa potilas saa tietoa syömishäiriön fyysisistä ja psyykkisistä haittavaikutuksista sekä niiden välttämisestä. Sitten on tämmöinen kuin interpersonaalinen terapia, eli IPT. IPT:ssä terapian kohde ei ole ensisijaisesti syömishäiriö itsessään, vaan laajemmin ihmissuhteet ja niissä ilmenevät ongelmat ja ristiriidat. IPT:ssä syömishäiriö nähdään ennemmin interpersonaalisena, eli ihmisten välisiin vuorovaikutussuhteisiin liittyvänä ilmiönä, kuin ainoastaan syömishäiriöön sairastuneen sisäisinä psyykkisinä ongelmina.
IPT:n tavoitteena on ristiriitojen ratkaiseminen ja ihmissuhteiden palkitsevuuden parantaminen opettamalla syömishäiriötä sairastava kohtaamaan arkielämän sosiaalisen vuorovaikutuksen haasteet muutoin kuin turvautumalla syömishäiriön oireisiin. IPT kohdistetaan tyypillisesti yhteen neljästä interpersoonallisesta ongelma-alueesta. Rooliristiriita on tilanne, jossa sairastuneeseen kohdistuu ristiriitaisia odotuksia hänen omasta roolistaan. Roolin muutos on tilanne, jossa sairastuneella on vaikeuksia selvitä elämän muutoksesta ja sopeutua sen myötä uusiin rooleihin. Suru voidaan valita ongelma-alueeksi, jos sairastunut on elämäntilanteessa, johon liittyy luopumista menneestä ja surua esimerkiksi silloin, jos läheisen kuoleman jälkeen suruprosessi on jumiutunut. Elämäntapahtumien puute valitaan ongelma-alueeksi, jos sairastuneella on perustavanlaatuisia vaikeuksia solmia läheisiä ihmissuhteita ja ylläpitää niitä. Sitten on dialektinen käyttäytymisterapia eli DKT. DKT näkee tunnetason säätelyongelmat ydinongelmana syömishäiriöissä ja ahmimisen tai laihduttamisen olevan yritys vaikuttaa, muokata tai hallita epämiellyttäviä, hallitsemattomalta tuntuvia tunteita. DKT:n tavoitteena on opettaa potilaalle erilaisia taitoja, esimerkiksi tunteiden parempaa hallintaa, vuorovaikutustaitoja ja tietoisen läsnäolon taitoja, joiden avulla potilas voi korvata syömishäiriöitä ylläpitävät käyttäytymismallinsa. DKT perustuu siihen, että pyritään sekä kehittämään että vahvistamaan syömishäiriöön sairastuneen hyväksyvää asennetta todellisuutta ja itseään kohtaan samalla, kun toisaalta motivoidaan muutokseen ja kehitetään kykyä muuttaa sitä, mikä on muutettavissa. DKT:n avulla syömishäiriön sairastunut voi samanaikaisesti nähdä kahden toisensa kanssa ristiriidassa olevan seikan voivan vaikuttaa toimintaansa. Esimerkiksi syömishäiriöistä kärsivä sekä näkee syömishäiriönsä epämiellyttävänä, kärsimystä tuottavana, että toisaalta kokee saavansa helpotusta oireestaan. Sitten on psykodynaaminen psykoterapia. Psykodynaamisessa psykoterapiassa pyritään tunnistamaan ja muokkaamaan syömishäiriön sairastuneen varhaisissa vuorovaikutuskokemuksissa syntyneitä ja tiedostamattomalla tasolla nykyiseen kokemusmaailmaan vaikuttavia psyykkisiä ilmiöitä. Psykodynaamisen psykoterapian tavoitteena on pyrkiä ymmärtämään, selvittämään ja ratkaisemaan elämän historian aikana syntyneitä ongelmia, jotka altistavat syömishäiriölle. Syömishäiriön katsotaan olevan seurausta sisäisen psyykkisen tasapainon järkkymisestä. Psykodynaaminen psykoterapia auttaa ymmärtämään syömishäiriön sairastuneen yksilöllisten kokemustapojen syitä, syventämään itseymmärrystä, löytämään omia yksilöllisiä voimavaroja ja mahdollisuuksia kokea uudella tavalla. Eli tällaisia näkökantoja niin on syömishäiriöitä kohtaan ja niin kuin syömishäiriöitä potevien ihmisten kehonkuvaongelmia kohtaan. Mun mielestä siis kaiken niin kuin transkokemuksesta kärsivien ihmisten niin hoidon pitäisi ehdottomasti aina lähteä siitä, että sukupuolta ei voi vaihtaa. Ja jos ihminen voidaan jotakin kautta ohjata hyväksymään se hänen fyysinen kehonsa, niin se on pelkästään sen ihmisen oma etu. Et jos ihminen voidaan ohjata näkemään dysforia ja maailma ja käsittelemään niitä dysforian tunteita siten, että, niin kun, että ne ei enää häiritse häntä, niin se on pelkästään sen ihmisen etu. Että niin kun mä en käsitä niin transyhteisön niin tätä niin kun tämmöistä niin kun suorastaan raivoreaktiota nyt näitä mun ajatuksia kohtaan. Ja mä nyt huomauttaisin edelleenkin siitä, että niin, mä en ole vieläkään parantunut kokonaan dysforiasta. Mutta se, että mikä nyt on niin kuin eroa entiseen, on se, että nyt mä tiedän, että mistä mun dysforia tulee. Että nyt mä tiedän, minkälaiset asiat ja tilanteet aiheuttaa mulle dysforiaa. Eli nyt mä osaan välttää niitä tilanteita. Ja lisäksi mä osaan käsitellä sitä dysforian tunnetta ja sitä siihen dysforiaan liittyvää ahdistusta. Ja mä osaan niin kuin hivuttautua siitä pois. Ja kolmas asia, mikä on erittäin tärkeää, on se, että mä löysin tavan olla nainen, joka ei tuntunut pahalta. Ja se on olla lesbo. Ja mä voisin siis mun detransitioitumisen oikeastaan
tiivistää siten, että lesbous paransi mut transsukupuolisuudesta. Ja no, mä nyt vielä ihan tässä lopuksi haluan puhua tästä niin kuin transsukupuolisuuden ja homouden suhteesta. Kun mulle nyt on tullut ihmiset irvailemaan, että jos nyt kerta eheydyit tuosta transsukupuolisuudesta, niin eheydyppäs seuraavaksi tuosta lesboudesta. Tai että mulle ihmiset on tullut naljailemaan, että no jos kerta nyt sitten niin kuin transsukupuolisuus oli vaan vaihe, niin sun lesbouskin on nyt sitten vaihe. Ja menepäs nyt sitten ja eheydy siitä lesboudesta. Come on ihmiset. Siis se, mikä mua ärsyttää todella paljon ja mikä on ärsyttänyt mua vuosikaudet, on se, että homous ja transsukupuolisuus rinnastetaan toisiinsa. Että niin kuin ne laitetaan nyt niin kuin saman katon alle, mutta kun todellisuudessa ne ei ole sama asia. Ne ei ole yhtään sama asia. Transsukupuolisuus on kehonkuvahäiriö, siis identiteettihäiriö, kun taas homous tai lesbous on seksuaalinen suuntautuminen. Ja näillä kahdella ei ole niin kuin mitään tekemistä toisiinsa, siis toistensa kanssa ilmiöinä. Niillä on jonkinlainen korrelaatio, niin kuin mä tuossa aiemmin sanoin. Eli siis homoilla ja lesboilla on jonkinlainen niin kuin heikkous tai taipumus ajautua tietyissä olosuhteissa kokemaan, että he on trans. Mutta siis niillä ilmiöillä itsellään niin ei ole sukua toisilleen. Että homous- ja transsukupuolisuus on täysin eri asia. Ja jos me hyväksytään semmoinen asia, että niin kuin homous on oikeasti tieteellisesti todennettavissa olema oikea ilmiö, niin sen ei tarvitse tarkoittaa sitä, että siitä pitäisi ehdottomasti loogisesti seurata se, että niin kuin myös transsukupuolisuus hyväksytään nyt niin kuin todellisena tieteeseen perustuvana ilmiönä, koska ne ei ole sama asia. Ja lisäksi tärkeää on tajuta se, että niin kuin, homous ei tarvii mitään hoitoja. Homous vain on. Kun taas transsukupuolisuus tarvii näitä niin tosi brutaaleja, isoja, vaarallisia hoitoja. Kun taas homous ei tarvii yhtään mitään. Että homo ei niinku tarvii yhtään mitään ollakseen homo. Ja homous ei itsessään aiheuta mitään kärsimystä ihmiselle. Et niinku se homojen kärsimys nyt tulee siitä, että miten niin kuin ympäröivä yhteiskunta suhtautuu heihin, kun taas transsukupuolisuuteen liittyvä kehodysforia ja sukupuolidysforia on jo ihan itsessään niin todella ahdistavaa. Että se ahdistaa ihmistä, vaikka hän olisi ihan yksin. Vaikka niin kuin koko muu ympäröivä yhteiskunta sanoisi hänelle, että niin kuin sä oot tosi ihana ja hyvä just tollasena kuin sä oot, niin silti se niin kuin kehodysforiasta kärsivä ihminen on niin kuin itse ahdistunut. Mä en itsekään missään tapauksessa kärsi mun lesboudesta, vaan päinvastoin. Et niin kun lesbous tuntui niin hyvältä, että se sai myös mun naiseuden tuntumaan hyvältä. Ja lesbous nimenomaan mahdollisti sen, että mä kykenin detransitioitumaan ja mä halusin detransitioitua. Et tämänkään puolesta niin me ei voida verrata niin homoutta ja transsukupuolisuutta keskenään. Ja vaikka nyt transsukupuolisuus olisikin todistettavissa tieteellä jotenkin, mä nyt en siis, tällä videolla siis mulla ei ole tarkoitus nyt ottaa tähän asiaan kantaa, mä vaan niin kuin nyt heitän tällaisia niin kuin ajatuksia. Niin vaikka siis transsukupuolisuus nyt voitaisiin niin kuin aukottomasti todistaa tieteellä, niin, niin se ei edelleenkään ole sama asia kuin homous. Ja edelleenkin niin se, vaikka henkilön aivot nyt olisikin jotain, niin se ei muuta sen muun kehon sukupuolta. Et sun keho on, mitä se on. Ja se ei muutu. Sitä ei voi muuttaa. Joten on sen ihmisen itsensä kannalta parempi, että niin kun hänet voitaisiin jollakin tavalla ohjata käsittelemään sitä dysforian ja ahdistuksen tunnetta ja hyväksymään se kehonsa. Että se, että vaikka hänen aivot nyt olisi mitä, niin sillä ei ole niin kun merkitystä sen niin kun muun kehon kannalta. No, hyvää päivänjatkoa kaikille. On sun koira kaveri ja bailaan sun